Aloitetaan tämän illan tarinat nuorisosta, hallituksen nuorille antamasta lupauksesta. Hallitus on luvannut, että ensi vuoden alusta jokaiselle nuorelle on opiskelupaikka tai ainakin harjoittelupaikka, mutta Hämeenlinnassa ei lupaukseen uskota. Ihan sika hyvä meininki meillä on tuolla lakassa. Vähän rentoa, opettajat on mukavia ja luokkakavereiden kanssa tulee hyvin toimeen. Kannatti lähteä. Päivä ei ole vielä valjennut Hämeenlinnassa, mutta koulu kutsuu. Koulutuskeskus Tavastiassa opitaan ammatteihin, kokeiksi ja levyseppähitsaajiksi. Tuskin kukaan nyt haluaa töihin sellaista, joka ei osaa tai jolla ei minkäännäköisiä todisteita, että osaisi tehdä sitä työtä tai on koulutusta siihen. Minä en ainakaan ottaisi ketään sellaista töihin. Peruskoulunsa keväällä päättänyt Niko Lehtinen ei kuitenkaan vielä opiskele johonkin tiettyyn ammattiin. Päästötodistuksen reilun kutosen keskiarvo ei riittänyt yhteishaussa hotelli- ja ravintola-alalle tai auton korjauslinjalle. Niko käy vuoden kestävää ammattistarttia. Ammattistartti auttaa valitsemaan tulevaisuuden opiskeluvaihtoehtoa. Nuorisotyöntekijä kertoi mulle, että täällä voi nostaa numeroita, sitten päästä tutustumaan eri aloille ja sillä tavalla kuulosti ihan hyvät vaihtoehdot siinä, ettei jää vuodeksi niin kuin seuraavaan yhteishakuun ottaa yhtään niin kuin lusmuille periaatteessa. Että on jotain tekemistä. Mikä on call, sir? Ilman ammattistarttia osa nuorista voisi jäädä kokonaan ilman peruskoulun jälkeistä opiskelupaikkaa. Hämeenlinna on onnistunut ohjaamaan nuoria tehokkaasti opintoihin. Kaupungin nuorisotyöntekijät ovat soitelleet nuorille ja houkutelleet opiskelemaan. Ja eikä laittoi sähköpostissa, mutta sitten kun mä en ollut lukemaan lue sähköpostia oikein, niin sitten se soitti mulle. Miksi te olette soitelleet nuorille, että nyt löytyisi koulutuspaikka? No, me on otettu vakavasti tämä koulutustakuun henki jo ennen kuin laki on astunut voimaan. Vajaan 100 000 asukkaan Hämeenlinnan seudulla oli vain alle 10 peruskoulunsa keväällä päättänyttä nuorta, joilla ei ollut alkusyksystä mitään opiskelupaikkaa. Hämeenlinnan kaltaiseen tilanteeseen tähtää myös hallituksen julistama nuorisotakuu. Peruskoulunsa päättäneet koulutukseen ja valmistuneille töitä. Mutta samaan aikaan opetusministeriö suunnittelee, että se leikkaisi ammattikoulutuspaikkoja osassa maata myös täällä Hämeessä. Etsit semmoisen 5 keskeistä vahvuuttasi. Ammattikoulupaikkoja on tarkoitus vähentää lähivuosina koko maassa yli 7 000. Nuorten määrä vähenee ja rahasta on pulaa. Sitten sen pitäisi tehdäkin se, että sanoo ihan suoraan, että mitä sä osaat tehdä ja mitä et. Opetusministeriö lupaa vain Uudellemaalle, Pirkanmaalle ja Varsinais-Suomeen lisää paikkoja ammattikouluihin. Hämeenlinnan seudulla vähennys olisi 100 ammattikoulun aloituspaikkoja. Tämä on huonoa nuorisotakuuta. Tämä on ihan kuin hölmöläisen peiton tekemistä, niin kuin tämä vanha satu meille on opettanut. Toisesta päästä otetaan pois ja toiseen päähän laitetaan jotakin, mutta nämä ei kohtaa toisiaan. Kaupungin näkökulmasta opetusministeriön suunnitelma olisi kylmää kyytiä peruskoulunsa päättäville 9-luokkalaisille. Moni jäisi ilman ammattikoulupaikkaa. No jos se leikkuri on sitä luokkaa kuin mitä tässä suunnitelmissa nyt on, joista lähdetään keskustelemaan, niin kyllä se Hämeenlinnan osalta tarkoittaisi useita kymmeniä, jollei jopa 100 noin vuositasolla. Mitä tapahtuisi esimerkiksi ammattistartti-tyyppiselle koulutukselle? Tämän hetken näkemyksien mukaan ammattistarttityyppinen koulutus Hämeenlinnassa tulisi kyllä sitten vähenemään, jollei poistumaan kokonaan, koska silloin jouduttaisiin niitä paikkoja käyttämään sitten ammatillisen perustutkinnon paikkoihin. No sit varmaan jää aika moni jää sinne kotiin lusmuille, musta vähän tuntuu. Että jos ei tätäkään olisi ollut, niin kyllä mäkin olisin sen välivuoden pitänyt, ja sitten jos en olisi siinäkään päässyt seuraavassa yhteishaussa, niin en mä tiedä, mitä mä olisin tehnyt. Tuskin mua koulussa olisi ainakaan näkynyt sen jälkeen.
koululle ja Hämeenlinnan kaupungille tässä on nuorten lisäksi kysymys mahdollisista menetetyistä työpaikoista ja suoranaisesti menetetystä rahasta. Valtiota edustaa Hämeenlinnassa työ- ja elinkeinotoimisto. Kysytäänpä vielä sieltä, onko tässä ammattikoulutuspaikkojen leikkaamisessa edes jokin järki? Onko hyvää nuorisotakuuta leikata ammattikoulupaikkoja? No ei missään tapauksessa. Ja sitten varmaan sekin vielä, että jos niitä koulutuspaikkoja vähenee, niin sittenhän tietysti se valikoima on suppeempi, että niitä tiettyjä aloja poistetaan sieltä kokonaan, niin sitten varmaan, että niitä kun yritetään pakkosijoittaa sitten jonnekin jatko-opintoihin, niin ei ehkä olekaan niin mielekäs se paikka, että minne haluaa. Niin sitten mä pelkään, että sieltä tulee taas niitä keskeyttämisiä, että se opiskelu on jo aloitettu. Tarkkoja päätöksiä ammattikoulupaikkojen vähennysmääristä ei ole vielä tehty. Opetusministeriö on luvannut kuunnella kuntien ja koulujen mielipiteitä. Ja mä oon ajatellut, että jos mä sen LVI:n käyn, niin ehkä sen jälkeen kävisin sähkön siihen päälle sitten. Se olisi aika semmoinen niin kuin suunnitelma. Putkimieheksi vai ilmastointiasentajaksi? Ilmastointiasentajaksi. En mä tiedä, ehkä molempaakin. Se on ihan mukavaa, pääsee tekemään kaikkea ja sitten töitä niillä kuulemma riittää ihan reilusti ja työllistää hyvin se ala ja sellaista.